Mihin sitä säästäis? Tervetuloa uuden Mihin sitä säästäis podcast jakson pariin. Täällä puhuu Lari Heinonen, mies Mihin sitä säästäis blogin takaa. Niille, jotka ei mun blogi on vielä käynyt lukemassa, niin se löytyy osoitteesta mihin sitä saastais.fi. Ja ilman äkkösiä, koska ne on mun budjetille liian kalliita, Tällä viikolla mä meinasin jutella vähän tämmöisiä ajankohtaisempia aiheita, kun nyt on tota pörssissä nähty aikamoista pudotusta, tai onneksi jo tähän mennessä ollaan ruvettu nousemaan ylöspäin, mutta tässä lähiaikona ollaan vedetty aikamoista alamäkeä. Ja vähän niin kuin pohdintaa, että mistä tämmöiset niin johtuu ja mitä nyt mun pitäisi tehdä, kun tämmöiset kurssipudotukset tulee. Ja sitten tota, ajattelin puhua vähän noista Jenkkien presidentin vaaleista, mitkä on tota mun blogissa ollut tosi paljon esillä nyt lähiaikoina mitkä onkin tuonut mun blogiin itse asiassa tässä viimeisten päivien aikana, niin noin puolitoista tuhatta kävijää viimeisen kahden päivän aikana, mikä on sama verran kuin mulla oli koko lokakuun aikana, oli koko blogissa edes kävijöitä, eli aika paljon on saanut huomiota nämä tämä, tota, Jenkkivaalit mun blogissa. Eli tähän tota alkuun voisi siis miettiä, tota että et tosiaan on aikamoista kurssipudotusta nähty tuolla pörssin puolella ja tota, on ihan tälleen ö, pari vuotta sijoittaneenkin näkö vinkkelistä, niin ollut aika ikävää katseltava nuo Nordnet-kurssit, mitä mun omassa sijoitussalkussa on mennyt. Et sehän kävi siis oikeasti nyt toista kertaa mun sijoitusuran aikana niin ihan miinuksella, et siellä oli vähemmän rahaa kuin mitä mä olin sinne laittanut. Ja sehän kuulostaa ihan kauhealta, että mikä homma tämä nyt on, että mä mukavan säästän ja sijoitan ja sitten ne menee miinukselle ja siellä onkin vähemmän rahaa kuin mitä mä oon sinne laittanut. Mutta tosiaan tällä hetkellä ollaan sitkin noustu sieltä jo pari 300 euroa plussalle, että et nyt ollaan niinku jo päästy sieltä kuiville. Koska pelihenki on vähän tämmöinen, että kurssit heiluu sinne tänne ja välillä mennään aika paljon kovempaa alaspäin, että nyt vedettiin aika moiset alamäet ja se näkyy kyllä, kyllä salkun arvossa, mutta kyllä pitkäs joksussa se aina tulee ylös. Laskusyitä voi olla aika vaikea lähtökohtaisesti todeta niin kuin suoraan, että mikä näitä laskuja nyt, minkä takia kurssit nyt tällä kertaa sitten laski. Mutta selkeä juttu, mikä on saanut markkinoille vähän keikkumista, niin on nämä koronarajoitukset, mitkä on taas vahvistunut ympäri Eurooppaa ja Jenkeissä. Ja sitten sen lisäksi tässä on noin Jenkki pressavaalit, mistä mä puhun tossa myöhemmin vähän lisää. Mutta nyt on näiden syiden takia olla nähty aika pudotusta, pudotusta että et kyllä tässä varmasti on kaikenlaista muutakin, että tuossa on just kolmas kvartaali ja sen tuloksia on nyt julkistettu erilaisilta firmoilta, niin siellä on, on tietenkin nähty sit huonompia tuloksia kuin mitä odoteltiin, niin se on laskenut. Mutta mitä tämmöisessä tilanteessa sit pitäisi tehdä? Niin, kun on tällainen pitkäaikainen sijoittaja, niin kuin minä, niin ei tarvitse tehdä mitään. Pysytään siis samassa sijoitussuunnitelmassa, ei myydä mitään, ei osteta enempää, eli nyt selkeästi jotain hyvää ostopaikkaa löydä, niin ei kannata lähteä tekemään mitään ylimääräisiä ostoja. Et kyllä mä oon seuraillut niitä osakkeita, mitkä mulla on ollut aiemminkin, niin kuin osto aikeessa on ollut joidenkin osakkeiden osalta, mutta en mä kyllä tällä kertaa itse asiassa oo mennyt ostamaan mitään tuossa kurssipudotusta aikaa, ettei niin ihan normaalit, normaalit kuukausisäästöni rahastoihin, mitkä menee aina, aina palkkapäivinä, niin ne tein ihan normaalisti. Eli siis Tämän takia, tämmöisten kurssipudotusten takia, ne aina kerrytetään sitä pientä puskuria, että sitten jos on sellainen, sellainen homma, että, että siinä kohtaa kun kurssit putoo, niin sitten menekin vaikka työalta tai tulee jotain isompia kuluja, niin sitten ei, ei joudu myymään niitä sijoituksia sitten siinä huonoimmassa mahdollisessa kohdassa, kun niiden tuotto on nolla tai jopa miinuksen puolella. Sen takia kerrytetään sitten puskuria, että voidaan sieltä puskurista ottaa rahaa ja niitä sijoituksia sit voidaan myöhemmin ruveta vasta laittamaan lihoa, jos kun saatu sinne kunno, kunnon pottia keräiltyä ja sijoitusten arvo on kasvanut niin kuin niiden pitääkin. Monet aloittelevat sijoittajat kyselee aina, aina eri osakkeiden kohdalla, että mitä näkee ne sijoitusryhmissä, että kysellään, että et, minkä takia tämä nyt laskee ja mikäs tässä nyt saa laskuaikaa. Ja suora vastaus on, on vaan se, että ei kukaan oikein tiedä, että miten ne kurssit reagoi. Mutta äh, kyllä, joitain just merkkejä, merkkejä voi löytää siitä, että, että mihin suuntaan joku on menossa. Että kyllä, tietenkin, että jos on liiketoiminnassa näkyvissä jotain hyviä tulevia hetkiä tai huonoja tulevia hetkiä, niin kyllä se tulee näkymään siinä kurssissa. Ja tällä tavalla, kun tutkii niitä yrityksiä ja sen yrityksen toimintaa lisää, niin voi sitä kautta sit oppia tunnistamaan sitä, että mihin suuntaan se kurssi on menossa niin kuin pitkällä aikavälillä, ei, ei semmoisia niin piikkejä päivittäisissä kurssiliikkeissä. Koska ne päivittäiset liikkeetkin voi tapahtua ihan semmoisista niin yksittäisten isojen sijoittajien ostoista tai myynneistä. Et koska jos joku vaikka omistaa jotain isompaa yritystä, siis puhutaan kuitenkin sit niin kuin miljoonien arvoisista osa osakepoteista, niin jos omistaa semmoisia määriä ja lähtee myymään, niin joku muu voi katsoa siinä, että et minkä takia toi nyt myy ja sit myydä itsekin ja sitten siinä tapahtuukin sillä, että useampi myy vaan sen takia, että se al alkuperäinen on yksinään päättynyt, että hei, että tää ei mun mielestä enää ole hyvä firma tai, tai päättää, että hän on saanut tarpeeksi voittoa siitä firmasta jo ja alu siirtää rahansa muualle. Eli siis tässä on tosi paljon semmoisia muuttujia, mitkä voi tehdä siitä kurssien liikkumisen, liikkumisen tota, ennakoimisesta tai muuten siinä, siitä järjen löytämisestä aika vaikeeta. Sen takia onkin tärkeää, että tekee itselleen sen sijoitussuunnitelman ja pysyy sit siinä sijoitussuunnitelmassa meni kursseilla sitten hyvin tai huonosti ja sitten sen sijoitussuunnitelman mukaisesti rupeaa sitten pistämään lihoiksi jossain kohtaa sitä rahaa, jos siihen on tarvetta. Et esimerkiksi itsellä on suunnitelmissa se, että pidän sijoitukseni kiinni markkinassa vaan niin kauan kuin on mahdollista tai niin kauan kunnes mulla on sellainen tilanne, että mä voin ottaa sieltä, sieltä rahaa sen verran aina pois, että, että tota, se pitää silti arvonsa. Niin siitä joku voi ihmetellä, että minkä takia noi jenkkivaalit nyt liittyy tähän kurssien liikkumiseen. Ja minkä takia tässä jaksossa mä puhun niistä asioista myös. Jenkeissähän nyt on ennen vaaleja niin nähty aikamoista heiluntaa kursseissa. Ihan niin kuin jo sen lisäksi, että siellä on sitä koronaa, niin se on jotenkin ollut jo aikaisemman kuukauden näitä vaaleja edeltävän kuukauden, niin siellä on ollut tosi epästabiili, tai epästabiilit kurssit, että siellä ollaan heitelty paljon, paljon enemmän kuin täällä Suomessa ja Euroopassa. Mikä ihan selkeästi liittyy siihen, että mitä, mitä kurssit ajattelee, että kumpi Kumpi presidentti saa sen paikan? Et vaikka loppujen lopuksi sillä ei olekaan niin kuin pitkässä aikavälissä oikein ole historiallisesti ollut mitään väliä, että et pääseekö sinne pressan paikalle republikaani vai demokraatti, niin silti kursseista voidaan aika, su olla on niin kuin aika suoraan voitu nähdä, että kumpi, kumpi sinne paikalle pääsee. Yksi tota amerikkalainen tutkija on sitä tutk aiheetta tutkinut. Ja on pystynyt viimeiset 30 vuotta ennustamaan oikein pelkästään pörssikurssien avulla, että ketä voittaa tulevat presidentinvaalit. Niillä vaaleillahan siis se suurin epävakaus liittyy tähän vaalien ympärille tai että se on edeltävä kuukausi ja sitten semmoinen ehkä viikko ja tällä kertaa voi olla vähän enemmänkin, kun tuota vaalitulosta saadaan odotella. Ja tämä on siis äänitetty ennen kuin tulos on saatu tietoon. Et tällä hetkellä siis Biden ei ainakaan vielä ole voittanut, että toivottavasti niin on, mutta vielä ei tiedetä. Mutta siis öö, vaalien jälkeinen aika, niin yleensä siitä lähtee sitten aina tasaiseen hiljalleen nousemaan. Et siihen normaaliin kurssi, kurssitoimintaan menee sitten takaisin. Ja sitten se seuraava vuosi on kyllä ollut yleensä molemmilla aika samanlaista. Ja on sinne sitten kumpi tahansa valittu pressan paikalle. Eli ne niin kuin parhaat ostopaikat, jos miettii, miettii tota, ö, osakkeiden kanssa, niin on just tuossa ennen vaaleja ja sitten ehkä just vaalien jälkeen pari päivää. Niin siinä kohtaa on ollut sellaisia niin kuin paikkoja, että on ollut mahdollista löytää jotain hyvää, jotain hyviä osa osakkeita hyvään hintaan. Itse en ollut ihan tarpeeksi nyt kattellut mitään osakkeita, koska se ei ole mun... Sijoitussuunnitelma on kauhean vahvasti kuulunut, tuommoisessa suorat osakkeet ja enemmän rahasta sijoittaminen on omaan makuuni. Mutta kyllä tässä varmasti on niin kuin ihmiset onnistunut tekemään rahaa ja häviämään rahaa tässä vaalien ympärillä. Toi siis tosiaan tämä aihe saanut aika paljon kävijöitä mun blogiin. Mulla on tosiaan nyt parin kolmen päivän aikaan käynyt semmonen puolitoista tuhatta ihmistä blogissa noiden tota jenkkivaalipostausten takia. Ja on ollut tosi siistiä nähdä, että on myös Instagramin puolella lisääntynyt tilaajamäärät. Ja mä yritän jatkossakin pitää Instagramissa aika aktiivista otetta päällä. Varsinkin tuolla storeissa mä tykkään jutella sinne kaiken näköisiä juttuja ja jakaa, jos mä löydän jotain, jotain hyvää kuunneltavaa tai luettavaa tai jotain muuta vinkkejä. Vinkkejä va matka varrelle. kannattaa laittaa toi Instagrami, mihin sitä saastais tilaukseen ja myös Facebookin puolella siellä lähinnä jaan noita blogipostauksia. Mutta kiitos kaikille, jotka on tässä kuussa jo käynyt blogia chiikailemassa. Sinne tulee ainakin kymmenen postausta varmaan tämän kuun aikaa, toivottavasti enemmänkin. Kyllä mulla on useampia jo valmiina odottelemassa julkaisupäivää. Ja kiitos kaikille niistä mukavista kommenteista tähän podcastiin liittyen. Tätä oli tosi jännittävä tehdä toi ensimmäinen jakso, ja on tässä vieläkin, mutta se jotenkin sai semmoisen boostin itselleen, kun sai niitä positiivisia kommentteja tähän liittyen, että et kyllä mä haluan tehdä näitä jatkossakin niin aktiivisesti vaan kuin mahdollista. Tällä kertaa oli vähän tämmöinen ajankohtaisempi jakso, mutta kuitenkin sellainen, mistä on toivottavasti hyötyä myös myöhemmin ihmisille, koska puhutaan kuitenkin normaalista asiasta osakemarkkinoilla, eli siis kurssin heilunnasta, mikä on täysin joka päivästä juttu tällä alalla. Mä luulen, että mä lopettelen tämän, tällä kertaa tähän. Jos et ole käynyt mun blogi chiikailemassa vielä tänään, niin me tekee se, mihin sitä saastais.fi, Instagramista, Facebookista, Spotifysta löytää, mihin sitä säästäis. Ja ensi viikkoon tyypit.